Nivealta on tullut aivan mahtavia seerumiuutuuksia, jotka sopii erinomaisesti Serum Layerin kerrostustekniikkaan. Seerumia kerrostamalla saat parhaat tulokset sen sijaan, että käyttäisit seerumia yksi kerrallaan. Seerumin levitysjärjestys määräytyy aina koostumuksen mukaan ohuemmasta täyteläisempään. Seerumi levitetään aina puhtaalle iholle ja hei, tässä maltti on valttia. Eli maltetaan antaa seerumin imeytyä ennen seuraavan levittämistä. Seerumeja kerrostamalla voit hoitaa ihon useaa tarvetta ja ongelmakohtaa kerralla. Kerrostaminen tekee seerumien vaikutuksesta entistä tehokkaampia. Seerumeja kerrostamalla voit rakentaa erilaisia hoito-ohjelmia iholle. Esimerkiksi kosteuttavan ja kiinteyttävän tai vaikka kosteuttavan ja heleyttävän hoito-ohjelman. Ja mä näytän nyt mun tehorutiinin näillä kaikilla 4 seerumilla. Aloitetaan tällä Nivea Cellular Expert Filler hyaluronihapposeerumilla. Tämä hyaluronihapposeerumi sisältää puhdasta mikrokokosta hyaluronihappoa ja sen takia se kosteuttaa ihoa ihan todella tehokkaasti. Seuraavaksi lisätään tämä Nivea Cellular Expert Lift 3-Zone Lift Serumi. Tämä 3-Zone Lift Serumi on erittäin kiinteyttävä ja ihoa liftaava. Tämä sisältää pakutsiolio, joka on luonnollinen ja iholle hellävarainen vaihtoehto retinolille. Kolmantena tämä Nivea Cellular Expert Filler C-vitamiinia sisältävä Radiance Serumi. Tämä Vitamin C Radiance Serumi taas heleyttää, kirkastaa ja elvyttää ihoa jo 60 sekunnissa. Sisältää C-vitamiinia ja E-vitamiinia. Aivan ihana uutuus. Lopuksi levitetään vielä tämä erittäin kevyt seerumimainen päivävoide tänne iholle. Tämä lukitsee noi seerumeiden vaikuttavat aineet tehokkaasti tonne ihoon. Ja lisäksi tämä suojaa UVA-UVB-säteiltä. Tässä on suojakerroin 50. Nyt mun tehorutiini Nivean seerumeilla kerrostain on valmis. Iho tuntuu ja näyttää ihanan heleältä, kosteutetulta, kiinteältä ja elpyneeltä.